Nälkä olisi. Lihapirkku. Makaryllyjä. Riisiä. Mitäs täällä? Popparillia. Mitäs täällä? Hän on makua. No tossa on oikeesti. Tossa on makua. Hei, me laitetaan nyt tätä makua tänne. Me laitetaan makua kiehumaan. Oho. Täällä. Täällä ei nyt tarvitsisi olla ihan kauheasti makua. Me laitetaan nyt se kiehumaan sinne ja se antaa kiehua nyt niin kauan, että sieltä ne luut pehmenee ja häviää. Ja tota... Sieltä sitten luut pois sille, että me saatas toi... Meidän pitäisi saada nyt siitä sitten tää... Ja täältä levy kutoselle. Missä se nyt se levy onka? Tossa, noin. Levy kutoselle. Meillä ei muuten ole valoa. Tää laitetaan vähän valoa tohon, että tässä... Koekeittiössä vähän jotain näkyisi. Nyt laitetaan... Tää pitäisi saada tästä nyt irti. Joku pian hylly olisi kiva kyllä tähän. Mitenköhän sen toteuttaisi? Tohon! Tai pitäisi tää kahvinkeitinosasto olla sit kumminkin tässä. Mihinkä tässä saa hyllyn laitettu? Ei mihinkään. Entäs tähän toiselle puolelle? Tohon periaatteessa mahtuisi vielä. Tohon sais jotain hyllyjä tehtyjä. Ehkä siihen joku kaunis päivä semmonen ilmestyy. Mutta nyt me mietitään, että saadaanko me jotenkin... Saadaanko me nyt sit jotenkin tää tästä piikattua irti? Tämä oikea herkkujen herkku. No. Ei se nyt sitten lähde sitten. Poprilli tonne. Laitetaan poprilli sitten tonne pyörimään vähäksi aikaa, niin tota saadaan se sieltä pohjalta irti. Ja täällä on muuten joku. Siellä oli joku maku. Otetaan se maku pois. Tää on muuten jo lämpeni. Tehokas toi hella. Onhan se tehokas 400 wattin kolmivaihe. Tiesittekö, että kolmivaiheen jännite on 400 wattia? Tiesittekö sen? Noin, 400 wattin. Älä nyt vaan sano, että menit halki lautalle. Naksahti kyllä niin ikävän olosesti. Halkihan se meni. Tätä ei olisi ilmeisesti saanut tänne. Paitsi ettei se kyllä vieläkään jättää siitä. Mikäs sulla nyt oikeesti on? Häh? Ei se vieläkään lähe. Kahviakaan ei ole. Ei joku VHS-kasetteja. Kahvit on nyt loppu. Meillä ei ole yhtään kahvia. Mä varmistan vielä, kun olisi kyllä ihan kiva saada sitä kahvia. Mutta miksi tääkin on näin tiukka? Ei oo. Siitä ei kahvia saa. Entäs toi toinen? Tyhjä. Nyt ei oo, kuulkaa, siihen se kahvia. Nyt on näin synkkä. Tuolla on kyllä. Tulisiko sieltä yksi kupillinen? Voisiko sieltä tulla yksi kuppi?
Ois kiva saada edes yksi kuppi kahvia päivässä. Sit se sitten on loppu. Mut tässä nyt menee aikaa, kuulkaas ihmiset, kun... Katotaas. Saadaanko me edes sitä yhtä kuppia? Nyt on sit ihan oikeesti kahvit loppu. Ei tosta tukku puoli kuppia. Jos sais edes puoli kuppia, niin sekin olisi oikeesti aika paljon. Katsotaan, saadaanko me tänne. Ettei tule liian laihaa. Jos tällaisen määrän sais kahvia, paljon siitä nyt sit tulisi. Siitä voi tulla se puoli kuppia. On tää mennyt kyllä synkäks tää elämä täällä. On kyllä oikeesti ongelmallista tää elämä. Nyt laitetaan tää toi tonne kiehumaan. Ja nyt sen annetaan kiehua siellä puolisen tuntia. Se on, ellei tunti. Me halutaan saada siitä niinku noi kaikki lihan riekaleet irti, makua antamaan seuraavaa sörsseliä. Mikähän kattilaan me tehtäis muuten se sörsseli? Me voitais tämmösen laittaa tänne näitä. Tohon vois tehdä seuraavan systeemin. Esimerkiksi ton voisi antaa kiehua tossa. Tohon laitetaan. Ja sit laitetaan tuolta tota makua tonne. Tää maku laitetaan nyt kaikki tänne. Tästä tulee nyt sitä makua tähän hommaan. Sen voi... No ei sit ehkä tonne. Harmi, että tuolta ei saa noita kaikkia makuja talteen. Mut siihen nyt tulee makua. Ja nyt mä juon kahvit. Onks se loppu? Toivottavasti sieltä nyt edes vähän tuli kahvia. Ois ihan kiva. Noi on hyvät maut, nää ruskeet. Noi on otettava talteen. Tää on nimittäin... parasta. Tossa on kaikista parhaimmat maut. Mulle ei nyt vaan riitä kädet kuvata tätä hommaa. Mutta... nää. Nää on parhaat maut. Tosta tulee sitä makua. No, hyvät maistuu. Tiskikoneeseen suoraan se siitä. Sitten me laitetaan tota poprillit tonne sulamaan. Tonne noin. 1,5 minuuttia on hyvä. Tonne voisi laittaa nyt sitä vettä. Laitetaan sinne. Makaryllit valmistumaan. Noin. Sinne laitetaan nyt makaryllivä. Levy kutoselle. Mikä tää levy on? Tää kutonen. Sitten me laitetaan tänne tota makaryllia tänne tota
Noi, nyt siitä tulee oikein hyvää. Noin. Sitten meillä on muuten ne poprillit nyt varmaan sen verran siellä nyt sulanut, että me voidaan ottaa se sieltä kun me nyt ensin löydettäis sellainen tosta nyt joutuu ottamaan tällaisen veitsen, että me saadaan tää menee hyvin tänne. Tästä tulee hyvä satsi. Nyt me laitetaan sitten noin vaan tonne. Ne kyllä irtoo siinä sitten, kun ne aikansa siinä killuu. Noin, nyt annetaan senkin siinä alkaa tekeytymään. Tähän väliin voidaan juoda kahvit. Tuleeko sieltä muuten kahvia? Ne sieltä kyllä paljon. Se puoli kuppia sieltä tuli. Nyt koitetaan nauttia nää herkkukahvit. Siinä sitä herkkua nyt sitten valmistuu. Se on nyt siinä parikymmentä minuuttia kiehunut ja toiki lähti tosta iloisesti röllöttelemään. Ton annetaan nyt röllöttää niin pitkään, että sieltä tosiaan irtoo ne pelkät niin kuin nämä herkut. Me voitais vähän niin kuin hämmennellä enemmän. Noin. Tästä tulee kuulkaas hyvää. Sit laitetaan pieni ripaus suolaa sinne. Että on, ei sitä vielä varmaan tarpeeksi tullut siihen, mutta katsotaan, voitaisko me laittaa sinne ihan vähän riisiä sekaan. Se antaa nimittäin sellaisen hyvän maun toi riisi. Ei laiteta liikaa sitä, mutta laitetaan nyt silleen vähän tähän nimeen, siis kosteutta tää riisi vetää sieltä pois. Yksi lihapiirakka sinne sekaan. Nyt on kuulkaas, nyt tulee hyvät sörsselit. Pitkästä aikaa niin kuin tällainen kunnollinen. Ne voitais oikeastaan vähän pois päältä. Niistä tulee muuten liian jauhomaisia noista makaroneista. Katsotaan, saadaanko me täältä jo näitä lihanpalasia yhtään irti. Meidän tarvii katsoa, että miten tää tästä irtoaa. Taas hyvä, kun tän sais. Kyllä sieltä lähti irtoamaan. Antaa sen nyt kiehuu siinä vielä. Mut siellä tulee tällaisia kunnollisia lihankimpaleita, niin kuin näette. Nää on, mitä mä tässä nyt vähän haaveilen, niin mä haaveilen sellaista, niin kuin tiedättekö te ihmiset, kun on sellaista välikahvia ja kaikkea, niin tässä saattaa tulla seuraavaan.
tää on vähän vaikeeta. Täältä ei saa irrotettua näitä herkullisia. Tossakin killuu nimittäin tällainen tosi herkullisen näköinen. Mitä mä ajan takaa tässä hommassa, niin mä haluisin täältä niinku vaan sitä... Mä haluisin vaan sitä hyvää makua sieltä talteen. Kyllä mulla on, kuulkaas ihmiset, jo sen verran nälkä, että mä otan jo tosta. Mä otan jo yhden annoksen. Onneksi aina se ensimmäinen. Tossa on nyt sen näköistä makua, kyllä Tomma Huhtasen. Tän mä oon tästä pois. Mistähän löytyy sellainen metallinen, paksusta metallista 70-luvulta oleva ruokakauha? Ne on mitä jotenkin paljon kestävämmän olosia. Kyllähän nämä muovisetkin menee, mutta... Noin. Noin. Ja toi loppu jätetään vielä tuohon muhimaan. Ja kyllä me vielä sitä suolaa tänne laitetaan. Mä maistoin sitä. Niin nyt ne riisit ei kyllä ehtinyt muhimaan, mutta sillä nyt ei ole väliä. Noin, nyt siinä on testierä. Testi. Annos. Tää ei ole vielä täydellinen. Mutta tällä pääsee nyt, kuulkaas ihmiset, alkuun. Tällä pääsee oikeesti hei alkuun. Tästä tuli oikein hyvä, kun me saadaan toi valmiis tosta. Nyt me saadaan noin lihat tonne sekaan ja noin. Niin sitten tää herkku on todellista herkkujen herkkua. Kohta aletaan katselemaan lentoturmatutkintaa, mutta sitä ennen täytyy saada ape. Tässä on lihis kaikilla. Kyllä on. Olisi ne sittenkin pitänyt noin makkarat tos erikseen irrotella. Mut nyt on systeemit kohillaan. Nyt on hyvää makua. Tuolta otetaan vielä tollanen yksinäisen näköinen herkkupala. Sitten vähäsen sitä suolaa sinne vielä, että on sitten millä maistella. Noin, nyt on terveellinen lounas valmis. Mä jätän ton vielä. Siitä tulee seuraavaan sapuskaan sitten pontta. Antaa sen nyt kiehua siinä silleen. Tavoite olisi, että tästä lähtisi niin kuin kaikki nämä. Tiesittekö te, että kinkuista ja kaikista, kun laitatte ne porisemaan tonne, niin saatte talteen? Sitä mä en tiedä, kumpi on halvempaa, että sähköhän maksaa nykyään, mitä maksaa. Mutta siis niin kuin silleen jo ajatellaan se asia, että saadaan tää homma tässä kuntoon. Nyt me otetaan toi liha tuolta talteen ja nautitaan.